Ismo Laitala. Ai selväti helveti! What do you fear? Satana. Perhana. Mä sekoisin. Mitä? En oo lyönyt ketään, jos se sitä pelkää. Mistähän tää kaikki sai oikein alkunsa? Mietipä sitä. Kuka teki mitä ja kenen kanssa? Tapasun! Ja vielä pesäpallo mailalla. If you Ja. then you become something else entirely. Mitä? Vittu. Yes. A legend, Mr. Wayne. Musta mies. Vai. Are you coming back for long, sir? On. Krista. Lamborghinia. Hei tyttö. Mitä sä laitoit sinne takialle? Hei, nyt sä pysyt siinä. Sua ei tunnista edes äitis. Miehellä pitää olla oikeus katsella telkkaria omassa kodissaan. Musta. Uudet hifi-laitteet. Sille Aki Nikkiselle pitäis kyllä tehdä jotain. Turvaarminen mies. No niin! Laitan metallin vihollinen. Totta kai mä lyön sitä. Se on meininki! Turpa kiinni nyt! Tässä. Ismo Laitela. Juoppoja ja narkkareita. Joo, hyvältähän se kuulostaa. Sivuun siitä! Laatuauton kyydissä painetaan kickdown. Anna nyt mennä oikein! Soita mulle heti, jos kaupallakin on käynyt mörköjä. Että mä ehdin järkätä sulle valkotankista apua.